Tuolla kummittelee. Näkyy. Ei se näe näytä tänne lähemmäs. Niin se on okei. Miks sä mennään tänne? En mä tiedä. Joku pyöräilee siellä. Hyvin. Onkö? Mennään kotiin. Joo. Me saatiin traumat tästä meidän koulusta, niin meidän pitää tulla. Nyt kai polkeminen vielä loppu. Niin. Sitten mä silleen tuonne seinään. Sitten mennään. Is dead. Mä en